Erittäin hyvää huomenta. Me ollaan 2 Vantalta. Mä olen Iad. Mä olen Pinja. Ja Klaara Vappen. Klaara Vappen. Kyllä, ja Heettar Pinja. Ja Heettä Iad. Et ihan melkein muistanut omaa nimeä. Tänään kun tää jakso tulee, niin on vappu. Woohoo! Se on siis se on työväenjuhla. Toi tarkoittaa yhtä asiaa suomalaisilla. Let's go alkoholia. Out for a drink. Kyllä. Mennään juomaan. Tiedätkö, mitä olen ihmetellyt aika pitkään? No kerroppas meille. Olen ihmetellyt sitä, että miksi Suomen kulttuurissa, kun sä oot suomalainen, sun pitäisi tietää tämä. Kun en ole itse suomalainen, niin en tiedä kulttuurista hirveästi. Just joskus aikaisemmissa jaksoissa minä identifioin itseni suomalaiseksi. No mutta niin kuin ymmärrät mitä meinaan. Sinulla on hyvin erilainen kasvatus ollut. Kyllä. Niin miksi aina täytyy hörpätä alkoholia, kun siihen annetaan syy? Siis perimmäistä syytä... Eikä edes oikeasti tarvi antaa syytä. Niin. Tai siis mä en tiedä mikä se juttu on. Että siinä on vaan jotenkin, että silloin kun on vapaata, niin sitten juodaan. Että se on niinku hyvä syy sille, että pitää päästä juhlimaan. Me just juteltiin tietyssä paikassa, en voi sanoa missä, mutta... Suspicious. Tai ei suspicious, vaan siihen mysterious. kuuluu siis sen takia, että voi olla, että sieltä paikasta joku kuuntelee tätä ja sit se ottaa tunteisiin ja... Niin joo. Niin, me juteltiin, meitä oli niinku siis semmoinen niinku ulkomaalaisporukka, ulkomaalaistaustainen porukka. Meitä oli joku 5 ulkomaalaista siinä, juteltiin sit me juteltiin siinä, että niinku, ei tonne niinku kahvipöydällä niinku ei siellä jaksa olla, kun niinku ei ole niinku minkäänlaista, ei ole yhtään mitään yhteistä niinku toisten henkilöiden kanssa. Viimeksi siellä istui joku heistä, niinku siitä 5 porukasta. Niin siis 5 ulkomaalaisesta? Niin, yksi heistä istui ja muut oli suomalaisia? Joo. Niin sitten se oli silleen, että oli perjantai, just jengi venäsi, että niinku pääsee himaan. Niin sitten se yksi tulee siihen viereen. Kerropa mielipide. Pitäisikö ostaa lavasanttua vai Jack Danielsia ja kokista? Sitten se vaan niinku mietti silleen, että no vittu, vaikka santtua, en tiedä. Tiedätkö? Niin, että siis, elämä pyörii niin paljon alkoholin ympärillä. Niin. Mistä tämä johtuu? Niin. Haluan niin kuin saada jonkinlaisen selityksen, koska se ei voi tulla alkuajoista asti. Niin, en tiedä. Viikingit tykkäs kittaa kaljaa, että ollaanko... Mutta kun Suomi ei ole ollut viikinkimaa. En minä muista, miten toi menee. Ei ole ollut. Mä tiedän vaan, että on Ragnar Lodbrok. Norjalainen. Niin. Itse asiassa ei ole kuin ruotsalainen. Björn Ironside. Niin. Ne on ruotsalaisia. Joo. Ihan siis todella hyvä sarja. Mä yllätyin. Mä olin silleen, että ei varmaan niin ole mun juttu, mutta oli tosi hyvä. Mutta siinä kohtaa, kun tehtiin niitä kidutusjuttuja, niin mä käänsin katseen. Mä en kestä yhtään nykyään tommoista siis raakuutta. En pysty kattoo. Nuorempana mä katoin friendin kanssa. Katsottiin kaikki Sav-leffat putkeen. Okei, en saanut nukuttua siinä yönä. Hikoilin vaan, mutta... Tää on julkinen jakso, niin mä haluan nyt, että joku tulee selittämään mulle, että miksi alkoholi on niin isossa roolissa Suomessa. Mä en ole ite niin kuin juonut yli, sille esim. Hiprakan, varmaan yli 3 vuoteen. Ja ei mulla tuliskaan mieleen silleen, että tänään on viikonloppu, minäpä menen juomaan, tiedätkö? Joo, kyllä mä ymmärrän. On mulla välillä silleen, että kyllä mä ootan sitä, että pääsee viinittelemään friendin kanssa ja silleen, se on niinku kivaa, mä tykkään itse siitä, mutta sitten se, että ehkä jos se alkoholi menee sen yli, sen niinku, että se alkoholi voi tulla siinä rinnalla, mutta jos se on vaan sitä, että nähdään, että juodaan, niin se on vähän silleen, ja tää on hyvä just, jos jengi kuuntelee krapulasta, että niillä on hirveän morkkis edellisestä päivästä, sit mä annetaan tää alkoholivalistus, no vaan. Ei tarvii huolehtia siitä, että ei tarvii kokea mitään morkkista. Okei. On yksi asia, mistä tarvii kokea morkkista. Jos sä nautit lämpimästä kaljasta, mene vittu töihin. Semmonen taskulämmin pirkkaolut. Hyi helvetti. Mä en usko siihen, että kukaan voi tykätä lämpimästä oluesta. Ja siis tää nyt on tämmönen mun mielipide, mutta mä uskon siihen, että kukaan ei oikeasti tykkää kaljasta.
Mutta se on vaan semmoinen maskuliinisuuden merkki, että sun pitää tykätä kaljasta. Ja sitten jos sä juot siideriä, niin sit kaikki on silleen, sä oot siideripissis. Ei, mutta siis mä tiedän oikeasti ihmisiä, ketkä oikeasti nauttii siitä kylmän kaljan mausta. Mutta se ei saa olla mikään Sandels tai joku kupari, vaan sen pitää olla oikeasti semmoinen, sano joku hyvä merkki. Mä en oikeasti tiedä kaljasta mitään, mä tiedän joku pieni panimo, joku saakeli. Mikä se semmoinen lasipullo vihreä? Berssi? Ei ole briiseri. Mä tiedän Olvi. Se on semmoinen vihreä lasipullo, mihin laitetaan sitruunan palane. Toi korona. Korona. No se mä ymmärrän vielä, se ei ole niin voimakas olut. Niin. Se on tosi mieto. Joo, mutta joku semmoinen tosi tumma paahto karhu. Hyi helvetti. Mä veikkaan, että kalja ei voi olla tummapahtoista. No mutta siinä lukee aina joku tumma karhu. Joo, erittäin tumma karhu, joo. Ei, mä en ymmärrä. Toi on jotenkin, jos te tykkäätte kaljasta, niin kertokaa, miksi tykkäätte siitä. Mutta sitten toisaalta mä rakastan viiniä. Ja ei voi ymmärtää. Siis ei pysty millään ymmärtämään, miten joku tykkää viinistä. Siis mun mielestä se on ihan paskan makusta. Siis mä en tiedä, bisse, viini, punaviini. No viina vielä menee shotteina. Niin kuin siitä ei tarvi nauttia. Niin, se on vaan semmoista kärsimystä. Se on vaan tarkoitettu olla kärsimystä. Siitä ei voi nauttia. Ja mä just puhuin, että jos niinku viini voisi olla semmoinen asia, että se ei päihdyttäisi ja se olisi terveellistä, niin mä aloittaisin mun aamua aina lasillisella viiniä. Mut jos mä ottaisin... Tiedätkö mitä? Mä voin heittää sulle tuohon vasta-argumentti. Mä voin tuoda sulle alkoholitonta viiniä. Se ei ole hyvää. Niin miksi se ei ole hyvää? Koska se ei maistu niin voimakkaalta. Mä oon maistanut, mä olin silleen, että no mä tykkään viinin mausta, mutta mä en halua sitä niinku pientä väsymystä siitä yhdestä lasista. Että mä otan niinku alkoholitonta. Mä maistoin sitä. Se ei antanut sitä samaa semmoista... Niin, koska siinä ei ole, sä tiedät, että siinä ei ole alkoholia, mutta jos joku antaisi sulle ei, viiniä, missä sä et tiedä, että siinä ei ole alkoholia, niin se olisi ihan... Ei, mutta sama pätee myös matala alkoholipitoisiin viineihin, mitä saa ruokakaupasta. Mun mielestä ihan sama efekti. Se on se käyminen, mikä varmaan tuo sen hyvän maun siihen. Niin sen takia olisi pikkasen huolestuttavaa, jos meikäläinen aloittaisi aamua aina yhden lasin viiniä. Mieti sitä skenaarioa, että sä heräät aamulla, sä korkkaat mulle ja kaadat viinilasin. Hyi hemmet. Ja siis kun yksi asia, mitä mä myöskään ymmärrän alkoholissa, on tasoittava. Miten joku voi seuraavana päivänä, kun sä oot ollut edellisen päivän juomassa, sä heräät aamulla, sä oot vaan, mulla on ihan hirveä olo, mä vedän yhden bissen, niin helpottaa. Ton mä jotenkin ymmärrän, koska sit kun sä oot siinä krapulas, sä vedät yhden tasoittavan, niin sä et ole enää siinä krapulassa, sä oot ihan pienessä hiprakas. Ja sit kun se laskee, niin sä et ole enää krapulas. Mä en ole kylläkin kokeillut tota. Niin. Koska siis me tehtiin aina risteilyllä. Kun me lähdettiin risteilylle, niin sitten me tehtiin silleen, että kun me oltiin siis tässä on tosi monta vuotta aikaa, niin kun me oltiin dokattu ja näin, niin sitten seuraavana aamuna kaikki oli ihan semmoinen niin kuin fiiliksellä. Niin me otettiin raakaa viinaa ja klup, aina pari niin kuin isoa huikkausta. Ja sitten me ollaan taas. Ei kun kyllä mä oon festareilla. Se 3. päivä on kyllä hirveä, kun sä avaat sen lonkeron. Siitä tulee ihan hirveä fiilis. Kun sä avaat sen lonkeron 3. päivää putkeen, sä oot vaan, vaikka se on festari ja sä et tee tota muuten, mutta sit sä oot vaan, että jumalauta, siis tämähän on alkoholisti niinku alku. Tiedätkö? Mulla tulee semmonen, mä pelkään ihan sairaasti sitä, että mä jään riippuvaiseksi johonkin. No mut kunhan se jää nyt siihen. Niin, ja se ei ikinä jatku siitä, että mä niinku, sit maanantaina kun mä tuun kotiin, niin jatkuu vaan ja seuraava viikko. Yksi alkoholi, mistä mä tykkään oikeasti sen mausta, ja mä muistan, mä oon tehnyt tän kerran tai pari kesällä, että mä ihan jääkylmänä laitan shotin viinaa ja batteriperää, jäitä perää, ihan kylmänä istun vaan sohvalle. Ihan vitun hyvää. Vodka-batteri. Niin, siis vodka-batteri. Joo. Mulla on mun drinkki, tai go-to-drinkki on margarita. Mutta se on vähän semmonen, kun mä vihaan sitä, mä oon nyt vasta hiffannut sen, että mä en tykkää siitä, että kun mennään baariin, niin sitä juodaan sitä juomaa vaan eikö siis päihtymisen takia, vaan mä rakastan sitä nautiskelua, että se juoma maistuu hyvältä ja se niinku päihtyminen tulee sit siinä niinku samalla. Mut se, että mä oon ollut aikaisemmin oikeesti, mä en enää pysty. Sori nyt vaan, Pinja. Mutta
sinä et osaa kyllä nauttia alkoholista. Sä osaat nauttia ensimmäiset 2. Sä nautit 1, kivaa, toinen, kuka tulee ottaa shotit? En oo enää tommonen. Kuka tulee ottaa shotit? Siis Otaks sä? Mä tarjoan. Onks meitä 5, 4, 6? Mä tarjoan. Mulla on toi paha, että mä tykkään alkaa sit tarjoa shotteja. Mä en oo semmonen, kuka ostaa viinapullon silleen 750, too much. Mut siis mä niinku tykkään tarjoa jengille, se on kiva. Mä se, älä huoli, anna mä otan sulle juomaan. Sä haluat saman, okei mä voin ottaa sulle. Se on kivaa. Sitten tulee semmonen hyvä fiilis, että mä voin tarjoa jollekin. Mutta me ei olla pitkään aikaa oltu tommosessa tilanteessa yhdessä. Okei, jääkiekkomatsin jatkoillahan me oltiin. Mä en dokannut jääkiekon jatkoilla. Niin, mut mä join. Aa. Niin, että se on niinku me ollaan oltu tommosessa tilanteessa yli silloin viimeksi. Mutta en mä silloinkaan pari lasia viiniä vaan. Että niinku, mulla ei enää, me ollaan oltu tyyli aikaisemmin, niin se on ollut sitä, että mä oon ollut Ja jäädä näin. Joo, niin ensinnäkään mä vihaan sitä oloa, mikä tulee seuraavan päivänä. Ja tää nyt kuulostaa ihan helvetin niin kuin, semmoiselta life coach jutulta, mutta mua kiinnostaa mun oma terveys sen verran ja mun oma hyvinvointi, että mä en halua pilaa sitä seuraavaa päivää. Siis se on niinku mulla se ensimmäinen asia, kun mä otan sen viinilasin, niin mun eka ajatus on jo se seuraava päivä. Tiedätkö mikä mulla auttaa? Mä mietin aina treeniä. Just, joo, sama. Mä mietin aina treeniä, jos mä oon silleen, no jos mä yhden otan, sit mä oon silleen, no pitäisikö vähän irrotella tänne. Sitten mä oon vaan, alan miettiä vittu, mä herään huomenna, koko viikon treenit menee pieleen, ei oo ruokahalua, pierut haisee, joo, en mä edes aloita. Joo. Niin sitten seuraavan päivän mä oon vaan, onneksi mä en juonut. Ei kun joo, siis toi on just se, että sä lainaat seuraavan päivän iloa sille illalle. Niin se on siis ihan hirveä ajatus. Mä niin kuin joo, niin sen takia ei Mutta jos ei oo mitään niin kuin, no rehellisesti, jos mulla ei olisi velvollisuuksia hoidettavana, niin kyllä mäkin olisin tuolla joka viikonloppu varmaan vetelemään. Tiedätkö? Silleen, että jos vaan, niin kuin, antais vaan mennä. Niin, siis ei vaan, niin kuin, en mä keksi siihen mitään muuta syytä, niin kuin ihmiset, ketkä pystyy esimerkiksi juoda joka viikonloppu, niin niillä on vaan se koko viikonloppu vapaa, niin ei ne varmaan, tai silleen, ei ole oikein mitään muuta tekemistä, tiedätkö? Niin, eikö joo? Niin. Toi on ihan totta. Mutta se on välillä on ihana lähteä niinku juhlimaan ja silleen, esimerkiksi nyt kun mä tiedän jengi on siellä täpinoissa venannut vappuun silleen, että nyt päästään niinku revittelemään, niin mikä on ollut sun hulluin vappu? Hulluin vappu? Niitä on aika monta. En ole hirveästi juhlinut nykypäivänä nämä vappu, tai niin kuin lähivuosina. Mutta silloin kun juhlittiin vappuun, niin varmaan jotkut kaivarikeissit. Niin kuin kaivari. Oot sä ollut se, kuka on ollut kaivaris? On, joo. Mutta ei me olla koskaan menty dokaamaan kaivariin. Joo. Te ette ollut, okei. Ei me ikin okei, kyllä me ollaan dokattu kaivariin. Stop lying. Nyt kun mä rupesin muistelemaan, niin kyllä meillä meni joskus nuorempana aika kovaa. Joo. Mutta sekin voi olla, että miksi nykypäivänä ei enää kiinnosta, kun veti niin täysin nuorempana, niin ei vaan nykypäivänä ole silleen, viikonlopput ei. Niin, että nyt on niinku, se on jäänyt taaksepäin niin. ja näin. Joo. Kyllä sitä alaikäisenä baareissakin ollaan oltu ja niin. kaikkea, niin sit on kokenut kaiken nuorena, niin nytten ei tarvi kokea niitä aikuisena, kun kokee ne nuorena. Kaikki tommoset huonot asiat. Niin, yksi hyvä puoli siinä, miksi sä oot aloittanut nuorena. On se, että mun ei tarvi kokea niitä aikuisena. Joo, ei, koska mullahan... Että mä voin keskittyä mun aikuiselämään. Koska mullahan oli se, että kun mä olin julkisuudessa, niin mä en voinut mennä mihinkään. Koska se oli siis ihan, mä pelkäsin yli kaiken sitä, niin kuin joku saa musta kuva jossain kotibileissä tai jossain. Niin mä aloitin sitten, kun mä täytin 18. Niin sit juotiin ja sit mä en osannut juoda. Niin sit se oli sitä, että oksennettiin ja oltiin niinku sammuneena jossain nurkassa. Ja niinku tosi pitkään mulla kesti oppia siihen, että miten alkoholista saa itsellensä kivaa. Mä olin sammuneena nurkassa 15-14 elämänkoulu. Saks? Mä kerron yhden. En sano kellekään, että aloitan nuorena. No, don't. Niin. Kaikki ei todellakaan kannata. Ei todellakaan kannata. Joo, ei. Mutta niinku hyvä puoli se aikuisuudessa on se, että kun on kokenut kaiken nuorena, niin ei tarvii nykyään enää kokea. Ja sitten, tai se kaikki käy tylsäksi. Mulla ainakin. Mä muistan nuorempana, kun me oltiin just tutustuttu, niin mä menin Ieni messiin viettää vähän viikonloppuiltaa ja siis
Siis Iad on aina yleensä se, kuka on paremmassa kunnossa. Niin kuin nyt aikuisiellä, jos me ollaan juotu, niin se on yleensä mä, kuka örveltää ja Iad on niin kuin se fiksumpi tyyppi. Mutta kerran nuorempana, niin Iad joi siis raakaa viinaa suoraan pullosta. Me hengattiin siis, kuljettiin bussilla ympäri Vantaata ja sitten me oltiin jossain Haksissa, jossain kerrostalojen semmoisessa pyykkipaikassa istuttiin. Mä muistan tän illan. Joo. Sitten me lähdetään siitä näin, noin kumonnut. Mä olin siinä mukaan, meitä oli 3. Noin kumos sen pullon. Sitten me mennään bussipysäkille. Siis meitä oli 2, me oltiin joku 14-15. Joo. Ei ollut, me oltiin 15-16-vuotiaat, meitä oli 2 ja me vedettiin puohkia litra. Eikö miettikää sitä, siis nykypäivänä, voisitko tehdä tolleen? Ei vitussa. Niin, ja siis se oli legit silleen, glug, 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 ota siitä. Joo, ja vähän joku mehukatti vieressä silleen, Niin. otettiin siitä välillä huikkaa. Mä olin siis messissä, olin siellä mukana niin kuin hengailemassa. Sitten me päästään bussipysäkille, nää on vähän Twitterissa. Sitten Iad istuu siihen bussipysäkille. Ja laatta lentää, vittu. Joo, suoraan siihen bussipysäkin lattiaan, niin kuin bussipysäkin siihen asfaltille. Sitten mä oon tosi herkkä näkee tommoista tilannetta, että mä lähden juoksemaan toiseen suuntaan, koska se tuli yhtäkkiä. Tiedätkö, sä et antanut mitään merkkiä siitä silleen. Mulla tulee yhtäkkiä oksennus. Mulla on se, että se vetistelee 2 sekuntia, sit mä oon näin, oh fuck. Ja kaikki on ulkona. Ja sitten taas, oi nyt on parempi fiilis. Meillä oli yksi frendi, mä en ole ikinä nähnyt, että joku tekee tälle. Mutta me oltiin, siis ei kukaan ei ollut juonut alkoholia tai mitään, me oltiin me oltiin Shellillä. Sitten Iad sanoo jotain, mun velikin oli mukana, Iad sanoo jotain. Siis kaikki alkaa nauraa niin paljon, että meidän yksi frendi vaan nauraa, että se vaan Siis mä muistan tän, oh my fucking god. Siis se rupes nauraa niin paljon. Sitten se vaan nauroi. Sitten se vaan, ei, lopeta. Mä sattuu vatsaan. Sitten jotain siinä jatkuu. Sitten se oli hetken päästä. Sitten kaikki oli vaan oksensiksi se juttu. Sitten siinä oli vielä yksi frendi, joka on tosi herkkä oksentamiselle. Iad välillä kiusaa sitä, että se tekee niitä semmosia yökkäysääniä, niin se meinaa oksentaa. Se on niinku tosi herkkä. Niin se alkoi yökkäilee. Sitten kun mä kanssa oon aika herkkä, mä aloin yökkäilee. Sitten sehän se oksens myös. Oksens, kun sekin, joo, se herkkä tyyppi. Joo, sit kun se näki sen oksennuksen, se oli vaan sit se vaan kattoo. Joo. Sitten kaikki vaan oksenteli siellä Shellillä. Vaikka niinku, se oli niin hämmentävä tilanne. Mä en ole ikinä nähnyt, että kukaan reagoi tolleen niinku nauramiseen. Ei kun yleensä sanoo, että oi vitsi, mua sattuu vatsalihaksiin tai sattuu poskiin, kun naurattaa, niin ei kukaan ole silleen, lopeta mitä ollaan oksentaa, jos sä niinku nauratat mua vielä. Ai. Legendaarisia aikoja, huhua. Mut mulla aina, siis kun jengi puhuu kaivarivapusta, niin mulla vaan alkaa ahistaa pelkkä ajatus. Siis jotenkin mulla on jäänyt traumat kaikista festareista semmosista, kun on väkijoukkoja ja mua revitään ja mua tullaan halaa väkisiä ja kaikkea tämmöistä. Niin mä näen kaivarin vaan semmoisen painajaisen. Mä voisin nähdä painajaista siitä, että mä joudun niinku sinne. Kaivopuisto nykyään ainakin se, mitä mä kävin kokemassa siellä tuossa 2 vuotta sitten. Se ajattelet aikuisiellä. Oltiin kavereiden kanssa. Mä edes niin jotenkaan sisäistänyt että sä oot ollut 2 vuotta sitten. Olisiko ollut viime vuonna tai sitä edellisen vuonna. Niin mä oltiin että ei vitsi, että käydään katsoa, mitä nämä junnut nykyään väsää. Niin kun... Vähän tämmönen kulttuurielämys. Joo. Mentiin sinne, oltiin siellä, katsottiin näin, yhtäkkiä takaa kuuluu, ai, ihan täysin alkaa huutoa. Me katsotaan taakse. Siinä on vittu poika saatana, makaa lattialla. Ihan veressä. Sitä on just puukotettu. Me oltiin vaan... Ei saakeli. Joo, siis semmonen niinku pitkä puukko vielä. Ei ollut mikään semmonen linkkari. Se oli semmonen niinku, tiedätkö... Trigger warning. Joo, trigger warning muuten. Niin siis sitä oli puukotettu vatsaa. Kop. Ja mä vaan näin, että sieltä kipittää vittu jotkut. No poliisi tuli siellä tosi nopeasti ja kaikki ambulansseina. Siis siitähän tuli Iltalehteenkin juttu. Siis mun kaveri näkyi siellä Iltalehden kuvassa, kun se on vaan katsoa, mitä vittu. Täällä tapahtuu. Selvisikö se, please? Joo, siis selvisi. Okei. Kyllä se selvisi siitä.
nyt niin usein kuole puukotukseen, niin kuin yhteen puukotukseen? Mä ajattelin jotenkin silleen, että jos se puhkaisee jotain elimistöä, niin se on aika niin kuin nopeasti sisäinen verenvuoto. Ja... Ajattele sitä, että ainakin 85% ihmisen kropasta on niin kuin deadly. Ei tappava. Niin. Niin, että se on, joo. Elikkä paskatuuri, jos osuu niin kuin huonon kohtaan. Niin. Tai ne, ketkä osaa ampua, niin ne tietää, mihin ampua. Niin. Hyi, että ihan hirveetä. Et sä et yleensä kuole siihen niin kuin osumaan, sä kuolet siihen verenhukkaan, mikä siitä tulee. Joo. Joo, että jos sä saat tarpeeksi nopeasti ensiapuun, niin et sä yleensä delaa niihin. Joo. Mä oon kerran kyllä ollut... anteeksi, jatka, miten se jatkuu se ilta Ei vielä. mitään, siis sitten vaan lanssi tuli ja poliisit tyhjennettiin, ruvettiin tyhjentämään mestoja. Siis tää oli keskellä kirkasta päivää. Niin, eikö se ole yleensä silleen, että kaivari tyhjennetään aika nopea? Ei, se yleensä kaivari tyhjennetään joskus 9-10 aikaa. Sitten kun jengi alkaa niinku hulluntua niinku alkoholista. Eikö siellä ole tappeluita kaikkea? On, joo. Sen takia siis me mentiin katsomaan sinne. Me oltiin silleen, että no vähän, jos saa, tieksä, katsottua vähän silleen, uhuu, jee, pyydetään poliisit ja haetaan nämä kaikki, jee. Joo, vähän kiusaan niitä silleen, hei, tuolla on tappelu kaikki. Mut joo, sit me mentiin sinne, yhtäkkiä katsottiin selän taakse, jotain oli puukotettu. Me oltiin vaan, tätäkö tää nykynuoriso on? Siis mä en tiennyt edes, että sä oot ollut siellä samaan aikaan. Mä olin, ei viime vappu, mä en edes muista, mitä mä tein viime vappuna. Mutta sitä varmaan edellisen... himas, todennäköisesti. Varmaan himassa, joo, koska se ei ollut itselle, ei ole ollut niin iso juhla, koska mä en ole päässyt siihen juhlimiskulttuuriin mukaan, mutta ikimuistoisin vappu on kyllä se, että mä olin selviytyissä yhden vappu. Siis me ollaan tosi useasti niinku, ainakin vaan oltu vappuna. Niinku, ei olla niinku tehty mitään. En mä ole ikinä ainakaan päässyt vappuun silleen, woohoo, yeah. Mut nyt mä ajattelin, että mä haluaisin pitää mun lakkia. Mä en ole kertaakaan vielä vappuna pitänyt sitä. Ei muuta kuin pidät sitä ja meet jonkun parin kaverin kanssa Helsinkiin ja... Niin, paitsi että me ajateltiin, että me vietetään vappupäivä yhdessä, niin kuin minä ja sinä. Mm. Niin, et en tiedä vielä mitä me tehdään, mutta mä pidän mun lakkia päässä, koska se on mun ainut semmoinen koulullinen juttu, mitä on tehnyt. Kyllä. Pinja, mä en nyt tiedä, onko tää ihan hyvä juttu, mutta mulla on oikeasti kehittynyt käsissä jotain uusia lihaksia. Siis tää ei ole mahdollista. Mitä? Häh? Siis, kato, teppä näin. Kato, sulla ei ole lihaksia siinä. Tässä. Ai siis niinku rystysten välissä? Niin. Näytäpä Teppä näin. Kato. Ootko varma, että toi on lihas? Pinja, kokeile. Siis, mä osaan vittu jännittää mun rystysen välit. Siis Iadilla on kasvanut lihas rystysten väliin. Mulla on vaan ei, niinku... toi on niinku, siis kato Onpas, tänne. kato nyt te. Häh? Mut kato näitä muita, kato kuinka isot ne on, kato niinku kuinka näkyvät. Kyllä mulkin näkyy tossa esimerkiksi. Onko näin? En oo ikinä ennen huomannut tota. Mut niinku, miten sä oot treenannut niitä puristelua? En minä vittu tiedä. Puristelu on varmaan niin kova, jotain tankoa. Siis kun me äsken oltiin salilla, niin ei kellään muulla ollut. Tai miksi minulla on? Mulla on niinku, hei, nyt tää häiritsee. En mä ikinä nähnyt, että mulla on tommonen monttu tossa. Siis mitä helvettiä? Ei toi mahdollista. Siis näet sä tän? Joo. Kattokaa teidän etusormen ja keskisormen niin rystysten väliin, että onko teillä siinä lihas, semmoinen näkyvä lihas, koska meillä nyt selvästi on ja mulla on oikeassa kädessä. Onko sulla oikeassa? On ja mulla on niinku jopa tässä. Kato. Niin kuin nimettömän, eikö pikkurillin niin. kohdalla? Iadista tulee Hulk. Mulla kehittyy jotain uusia vitun lihaksia, mitä ei ole ennen. Mä oon evoluution ykköspää. Nyt sua aletaan vaan tutkimaan lisääntyä. kohta vittu. Mä ajattelin, että sinua aletaan niinku lisäännyttämään. Hell yeah. Mieti, kun sä vaan siis niinku... Minions! Niin! Tonight we will steal the moon! En mä muista, Sitten olisi paljon pikkujadeja. Siis se olisi ihan kauheeta, jos niitä olisi paljon. Miksi? Semmoinen yksi olisi ihan kiva. Mut silleen niitä... Siis apua, ajattele, kun täällä olisi joku 10 pikkujadia. Ja ei... sitten ne vaan huutelis. Siis sä saisit jonkun mental breakdownin tunnin sisään. Ei kun mä oon muutenkin niin ääniherkkä. Niin. Siis mä olisin täällä vaan jossain nurkassa. Mä olisin vaan... Miettikää tää tilanne, meillä on 10 lasta.
Ja ne on kaikki niinku meidän biologisia lapsia, että ne on niinku pikkuiadeja. Ja ne on kaikki tullut mun geeneihin. Joo, ne on kaikki vähän tommosia hulivilejä. Iade lähtee töihin. Mä tuun takas, sä oot keskellä täällä. Täällä on kaikki revitty ihan paskat, kaikki seinät piirretty ihan täyteen. Mä oon tuolla nurkassa vaan istun tälleen. Mulla on vaan ripsarit levinnyt maahan. Sä vaan tuut, sä oot vaan, mitä täällä tapahtuu? Mä en pysty tähän enää. Sitten mut viedään Auroran mielisairaalaan. Mä en tuu Sinne enää sä takas. kuulut, sun toinen nimi on Aurora. Niin, ja mun kirja on Aurora, henkilöni joutuu Aurora. Mä kerran tein jonkun äänen. Ja Pinja on ääniherkkä. Ja me ollaan tästä juteltu aikaisemmin. Sulla saattaa olla jonkin sortin niin kuin ääniherkkyys. Joo, kyllä. Esimerkiksi viime jaksossa puhuttiin Berliinin ambulansseista, miten se ääni on erittäin inhottava. Niin, ja tähän ääniherkkyyteen kuuluu sitten niin kuin, erilaisia reaktioita. Ja viimeisin reaktio millä mä nauroin ihan helvetisti, ne ketkä katsoo tätä videolla, niin Pinja jotain teki, sit mä tein jonkun äänen, Pinja peitti sen korvat ja teki... En oo Olit noin. Milloin? Mä en muista. Mä muistan, mä olin tulos täältä olkkarista keittiöön ja sit mä tein jonkun äänen, sit sä olit... Joo. Ja sit mulla on siis niinku mä otan mun korvista kiinni ja alan silleen heilu vähän niinku. Mutta... Mitä tämä muistuttaa? En tiedä, mutta semmonen yleisin, mitä mä teen, että jos joku ääni inhottaa mua, niin mä oon silleen... mä nyt yritän... Mä oon niinku alkaa vituttaa se. Tiedätkö se niinku... Haarukka. No ei siinä mä oon näin. Älä! Mä otan korvista kiinni ja alan huutaa, että mun oma ääni peittää sen äänen. Kaikki tommoset liituäänet, kaikki ei niinku, hyi helvetti. En voi sietää. Mutta parasta tässä... Hyi vittu, sit sori... Tiedätkö kun sanoit liitu, mulla tuli mieleen, että opettajalla, tiedätkö se piirtää liitua, sit se vahingossa tekee... Ai saatana se... Joo, älä puhu yhtään enempää. Tää audiovisuaalinen nautinto, tää meidän jakso, niin älä puhu yhtään. Ei. Mutta parasta tässä on se, että kun vihaa jotain ääniä tosi paljon, niin mä myös kiinnitän paljon huomiota erilaisiin ääniin, mistä mä nautin tosi paljon. Ja mulla on niitä paljon, ja ne on tosi spesifejä juttuja. No toi on ihan kiva ääni. Toi on ihan kiva. Tuli tosta mieleen. Yksi mun lemppariääni on se, tiedätkö, kun puhelimen saa kiinni sen jutun, sen semmoisen imukuppijutun, että sä saat niitä seinään kiinni, niin semmoista pöytää. Sitten se tulee semmoinen... Joo, mä saatan istua tossa ja vaan repii sitä tälleen näin. Se on niinku, sit sä et pysty lopettaa sitä, se on niin ihana ääni. Sitten vaan jatkat tälleen sit silleen, että vittu tyhjältä, että kukaan ei näe mua, mutta se on ihan ääni. Ääni, mistä mä nautin. Applen ostoäänestä. Se on ihana pöding. Joo. Eikö se ookin? Joo, se double click, kun sä ostat. Ja varsinkin, jos sä ostat netistä vaatteita. Se ääni tuntuu vielä paremmalta. Apple Pay, tik tik. Kling. Joo, sun ei tarvitse mitään korttijuttuja laittaa. Ja sit se ääni on vielä tommonen. Se on niinku kirsikka kakun päälle. Oi että. Se on niin ihana. Ja sit kun Face ID toimii ykkösellä. Mulla ei välillä ota sitä. Mulla on yksi ääni, mitä on vihaan yli kaiken. Se liittyy alkoholiin. Sun känniääni. Siis mä en tiedä, mistä se on tullut, että miksi se triggeröi mua niin paljon. Sulla on varmaan traumat. Voi olla. Oikeesti voi niin olla, voi koska olla. sä oot Iadon joutunut pelastaa mut niin monesta tilanteesta, kun mä oon ollut liian humalassa. Iadon joutunut pitää musta huolta, Iadon joutunut rageen mulle niinku ihan siis semmosia niinku kaikki ääripäitä sen takia, niin mä veikkaan. Ja siis ei nyt mitään semmosia, että Pinja käy juomassa ja Ian ragee, miksi sä vittu juot, vaan semmosia, että Pinja on yksin Turun keskustassa, Pinja on aivan kännissä ja hän sanoo mulle, mäpä jään tähän bussipysäkille nukkumaan. Mä sanoin, no et vittu varmana jää siihen, vaan nouset vittu ylös. Joo, tai sitten Iad soittaa mulle, kysy missä oot, kuuluu taustalla musiikki, mä oon silleen, mä oon baarissa, mutta mä en tiedä missä mä oon. Ei edes se. Sä et edes sanonut baarissa. Okei. Mä en muista tätä edes kunnolla. Juttu meni näin. Hei, mä oon lähes ulos.
tämmönen, joku PR-tapahtuma. Okei, ei mitään, monet sut himaa. Siis en mä ajatellut dokaa, että mä tuun varmaan joskus siihen 11 aikaa kotiin. Okei. Mä istun, kattelen TVt. Huomenna aamu 6 herätys töihin. Kello lyö 11. Pinestä ei kuulu mitään, kello lyö 12. Ei tule vieläkään mitään viestiä, ei mitään. Kello lyö 1 aamuyöllä. Mä laitan Pinjalle viestiä. Missä oot? Menee puoli tuntia eteenpäin, ei mitään vastausta. Kello lyö 2. Soitan, ei vastaa. Tuliko huolestunut? Häh? No siis, en mä tiedä miten selittää, mutta tuli semmoinen olo, että vittu, onko sitä nyt oikeasti elossa? Kello lyö 3 aamuyöllä ja sä et vastaa puhelimeen, et viestiin, et puhelimeen. Ja mä yleensä aina vastaan. Niin sit mä olin silleen, mitäköhäs vittua on käynyt? Mulla on aamu 6 töitä, kello lyö 3:30. Pinja soittaa, haloo. Ei, kun sä soitit mulle uudestaan. Ei, kun niin mä soitin ja Pinja vastasi sen siihen puheluun vihdoin. Sitten mä olin se, missä vitussa sä olet? Ja Pinjan vastaus oli, en mä tiedä. Muistakaa, mä tuun 11 kotiin, mä en dokaa ja mä oon menossa PR-tapahtumaan. Onks sulla ympärillä ketään, ketä vittu pystyy puhumaan? Joo. Sä esität mua aika hyvin. Koska sä vittu ei oo hirveän vaikea esittää ihmistä, kenellä ei tuu sanoja suusta. No mut tehdäänkö long story short? Sitten long story short, Pinja on, siis mä sanoin, että missä sä oot, en tiedä, mä jaan sulle mun sijainnin, piip, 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 menee 10 minuuttia, ei oo sijaintia vieläkään tullut. Mä soitan uudestaan, ei vastaa, soitan uudestaan, vastaa. Missä vitussa sä olet? Et niin kun, mulla on vittu 2 tunnin päästä duuni, sä et oo himas, sä oot vittu aivan kaatokännis, ja sä et tiedä missä sä oot. Sitten Pinjan kaveri, yksi somehenkilö otti puhelimen, sanoi haloja, me ollaan täällä ja täällä. Voidaanko kertoa, että me oltiin ihkussa? Joo, me ollaan täällä ja täällä, että oikeesti mä hävettää. Tuutko sä hakee Pinjan? Mä lähin, puin vaatteet, kello on vittu 4 yöllä. Vähän aikaisemmin, ei ole ihan pilkku vielä tullut. Mä menin himasta hakee Pinjan, mä näen vaan, mä katon siitä autosta, Pinja ei vittu pysy jaloillaan. Mä istuin siellä semmosessa penkissä. Joo, ja sit sen vittu frendi talutti sitä. Sun kaveri ei uskaltanut sanoa mulle mitään. Se vaan katsoi mua silmiin, se oli vaan... Tossa, deal with her. Ihan se ei legit sanonut mulle mitään, se oli vaan... Moi. Sitäkin hävetti varmaan. Häh? Ei edes se vittu, mä en oo ikinä varmaan ollut niin raivoissani kuin se yö. Se ärsytti niin paljon. Mua ei ärsyttänyt se, että sä vittu dokasit itsestä tommosia, kuten vaan mua ärsytti se, että mulla on tunnin päästä herätys ja mua on Helsingin keskustassa. Joo, eikö joo, toi on just tommoista omaa tyhmyyttä oikeesti. Sulla oli täys kaikki oikeus olla mulle vihainen. Mä olin myös itselleni ihan supervihainen seuraavan aamuna. Anyways, sitten mä otan Pinjan, ajan kotiin, tää sammuu vittu kesken matkaa, me ollaan himas, parkkeeraa auton. Sitten mä sanoin, että nouse vittu ylös, me ollaan himas. Se nouse vittu ylös, mä en nyt jaksa. Ei, mä jään tähän nukkuun. No vittu, jää sit siihen nukkumaan. Nousin ylös, paiskasin ovenkin. Sitten avautui ovi. Olenkin oikeesti jättämässä mua tähän nukkuun. Mä vittu nouse ylös. Kun sulle sanotaan kerran nouse ylös, niin vittu nouse ylös. Ja sit naurattaa se, että mä suutuin sulle siinä. Joo, ja sit mulle sultaan vittu siitä, että mä en jaksa saatana katsoa jonkun perään, kun kello on 5 yöllä ja mulla on 6 töitä. Joo. Mut mä tulin kotiin. Siis en mä enää pystynyt nukkumaan. Mä ärsytti niin paljon, mä istuin tuossa sohvalla, mä olin vaan näin. Mä menin ulkovaatteet. Joo, tää meni ulkovaatteet päällä, se vaan vittu nasahti sohvalle, ei kun sängylle. Sänky, joo. Sitten mä olin se, mä en edes vittu halua mennä sinne. Siis tällä hetkellä en kestä ollenkaan kännisiä ihmisiä. Mä istuin tuohon noin sohvalle, katsoin sarjaa. Herätyskello soi. Plililing. Ja vittu töihin. Yes. Joo, mä heräsin seuraavan aamun puhelinsoittoon, että missä sä oot. Mä olin vaan apua, missä mun pitää olla.
täydet meikit naamas, nahkatakki vielä päällä, kun mä heräsin tuolta. Siis ihan hirveetä. Mä oon, missä mun pitää olla? Joo, sulla on kampaaja. Aika alkoi nyt, että missä sä oot? Mä olin, että pystyt sä ottaa tunnin, että mä tuun. Mä kävin peseen naama, varmaan vieläkin kännis. Menin sinne kampaajalle. Siis mä oikeasti haluan tietää, että miten sä pääsit siihen kuntoon. Että Mä join koktaileja toisensa perään, tiedätkö? Siis ihan järkyttävää. Mä en enää ikin... Siis mä en tiedä, siis 10.30 tuli kuva. Olen lähdössä kotiin päin. Seuraava puhelinvastaus. 3:30, jos sun susta ei lähes sanoi. Jos ei, toi on ehkä pahempi jopa kuin se bussipysäkki juttu. Niin. 10.30 mulle laitetaan viesti. On lähdössä kotiin päin, tilasin just taksin. Puoli tuntia eteenpäin. Naista ei näy. Joo. Niin ja tilasin just taksin. Kello on 2 yöllä ja hän ei vastaa puhelimeen. Se on varmasti paloteltuna vittu jonkun kellarissa. Joo, niin noi on tommosia juttuja, että voitte ymmärtää nykypäivän, että, että mä oon oppinut vasta lähiaikoina, että miten alkoholista voi nauttia oikeesti. Ja parhaimmat illat on semmosia, että sä juot oikeesti maks 4 lasia viiniä. Silloin mulla on kaikista hauskinta. Sanoinko just 4? Sä oot kännissä 2. Niin, 4 on semmonen kiva. Mut kun 4 on mä osaan juoda. Mä oon 2 kännistä, mutta 4 on... Ei, kun 2 lasia... Ei niitä aleta säätä, ei aleta väittele tästä. Okei. Okay. 4 lasia on silleen mun mielestä todella hyvä iltaan, että jos on pitkä ilta. Joo. 1 lasi tulee, mä alkaa aina haukotuttaa. Mä oon aina silleen, koko ajan haukotuttaa. Toka lasi tulee hiprakka, parhain olo. Mulla on kaikista semmonen fiilis. Ja sit siinä on se ratkaiseva hetki, miten sä toimit seuraavaksi. Sit sun pitää hetki taukoa ja sit juoda 3 lasi, että se hiprakka jatkuu. Koska jos mä juon... Ja se 3 lasi ei juoda. Okei, hiprakka alkaa laskea. Joo, ei vaan sun pitää pikkuhiljaa, sun pitää ylläpitää sitä hiprakkaa. Ja sit samalla tyylillä 4 lasi. Ja sit sen jälkeen sä meet himaan ja juot litran vettä. Sä oot tunnin hereillä, kun sä meet himaan, vaikka kuinka paljon väsyttäis. Sä oot tunnin hereillä, juot vettä vitusti, otat särkylääkkeen, niin aamulla ei ole mitään. Opin tämän salilta yhdeltä tyypiltä, että otan kaikki, en ota kredittejä tästä. Mutta viini on semmoinen, mistä tulee päänsärky, niin kun tekee tolleen, niin ei tuu. Nämä vinkit olisit varmaan tarvinnut eilen, mutta sait nyt kuulla tälle jälkeenpäin. Niin kuin kuuntelijalle, jos hän kuuntelee mä luulin, torstain. missä sä oot ollut mukaan eilen dokaamassa. Joo, surprise! Joo, ei. Mutta mä haluan kertoa teille vielä yhdestä äänestä, mikä mun on pakko päästä nyt ulos. Ei siis, en päästä sitä ääntä. Vaan siis tämä tarina minun pitää päästä ulos. Mun mielestä parhain äänimaisema, mitä voi olla, on se, että sä meet taksiin. Mersu, nahkapenkki, taksi. Semmonen uusi. Se vilkku on semmonen tosi crispy, kun se kääntää sen vilkun, se ensin naksahtaa silleen, ja sit kuuluu semmonen ihana ääni, okei? Okay? Sitten, kun sillä on takki päällä, semmoinen taksitakki, ja sitten on nahkapenkki, sitten kun se liikkuu, niin se nahka vähän natisee silleen, tolleen. Joo. Sitten se ajaa, sit kun se nostaa kättä, niin se natisee myös vähän se sen takki. Jos on hyvä päivä, niin silloin nahkatakki sillä kuskilla päällä. Sitten se natisee, kun se kääntää sitä rattia. Sitten kun se kääntää avaimet vähän hölskyy tälleen, kuuluu semmoinen vähän kilikilistä, sä istut siellä takapenkillä, sä oot oho, tää äänimaisema. Siis tiedä, siitä mulla tuli tosta taksikuskista mieleen. Muistatko se kerran, kun me tilattiin taksi? Keskellä yötä me oltiin just tulossa jostain. Me tilattiin taksi ja sitten meidän piti äkkiä päästä jonnekin. Oli keskellä yötä siis. Sitten se oli vaan, jotain sanottiin, että anteeksi, että meillä on vähän kiire. Sitten se oli vaan, kiire? Joo, sitten se vaan, okei. Siis mä hämärästi siis muistan. Sitten se oli yhtä kivaa. Sitten kun me ajettiin väärästä, niin sitten se oli vaan, onko poliisi? Ei ole vittu. Käänsi vaan keskellä motaria auton ja lähti toiseen suuntaan. Muistatko sen? Se oli Vuosaaressa. Joo, se oli Vuosaaressa. Joo, se oli vaan, että
älkää kertoko tästä kellekään. Se veti keskellä motari U-käännöksen. Siellä tiedätkö, kun aita niin kuin katkee. Siellä on semmoinen tyhjä tila, se vaan teki U-käännöksen. Me oltiin siellä takapenkillä vaan. Mä olin vaan vittu, this is my kind of taxi, joo, man. se oli ensimmäisiä kertoja, kun me tilattiin Boltti tai joku tai mikään tällainen. Se taisi olla... mikä ei ole... Jango. Se oli tyyli ekoi kertoi, kun me tilattiin mitään tommosta, mutta se oli Jango just. Joo. Me oltiin, että ai Jango-kyyti on tällaista. Pääsee vitsi nopeasti paikkoihin. Joo, eikö just näin. No on hauskoja. Okei, toi on vähän näästi. Ei ole mikään seksuaalinen juttu, ei kuulu mitenkään seksuaaliseen juttuun. Siis toi on niin kuin näästi. Silleen tosi näästi. Tää ei ole mitenkään ääni. Toi on enemmän semmonen... Tiedätkö, ei ole pieru. Oh, damn. Ei ole pieru. Mutta se on kakka. Oikeesti. Hei, Tiedätkö, kun sulla on niin pitkä kakka, se tulee niin, tiedätkö, että se ei ole yhtään rikki. Ja sitten ennen kuin se tulee ulos sun pepusta, niin se ehti osua sinne veteen. Tiedätkö, se on niin pitkä kakka. Ja sitten se vaan lusahtaa sinne veteen silleen. Että sit ei tuu sitä blonks. Niin se vaan menee silleen. Siis oikeesti. Niin sä tiedät siitä, että sä oot syönyt hyvin. Niin totta, sä oot syönyt tarpeeksi kuitua. Joo. Niin sit sä tiedät, että se ei ole tarpeeksi, se ei ole liian kuiva eikä liian märkä. Niin sit se on just semmonen pitkä, ei hajoile. Se on vaan yksi pitkä kakka, joka tulee. Ja sit sä vaan peset ja se on done. Ja ei tuu infinity poop. Joo, se on perseestä. Se on inhottava. Joo, elikkä siis kun sä oot pessy ja sit kun sä pyyhit, niin sul vaan tulee sitä ruskeata siihen paperiin. Ei, mä just olin Meet and Greetissä viime viikonloppuna ja joku tuli silleen, että mä kuuntelen Kaheliin ne teidän kakkatarinat. Mä olin vaan, että ei saakeli, että joku siis oikeesti kuulee ne. Apua, tiedätkö sä, mulla tuli tossa, vittua, mulla tuli yksi uni mieleen, minkä mä näin tuossa pari yötä sitten. Ja se uni meni näin. Mulla oli nuuska huules, kun mä nukuin. Ja siinä unessa mä näin, että vittu tuli kakkaa suuhun. Oota, mä yritän muistella sitä unta, että miten se meni. Että tuli kakkaa suuhun. Ja sitten mä maistuin ihan vitun paskalle. Niin kuin tosi pahalle. Ja oikeassa elämässä mulla oli tippunut nuuska suun sisälle. Tiedätkö, että mä, niin kuin siitä se paska maku tuli. Niin sit se niin kuin jotenkin meni siihen uneen. Joo. Ja sit mä vaan nialasin sen paskan siinä unessa. Sitten mä heräsin ja mä tajusin, mä nialasin nuuskan just. Oikeesti, mutta sulle ei tullut mitään sen jälkeen. Ei tullut. Kiva, Siis se ei ole eka kerta, että mä nialasin nuuskan. Mua alkaa aina, tiedätkö mä tiedän siitä, että mä oon nialassut nuuskan, kun alkaa närästää. Joo, mutta sun mahalaukko vaan silleen, no niin, joku pikku haaste tuli tähän väliin. Se vaan sulattaa, se imee ne kaikki jutut, mitä ikinä nuuskas onkaan. Joo, no vaan siellä. En mä tiedä, miksi se olisi tolla. Mut ei, mulla oli joku hyvä. Niin, yksi yö, siis mä oikeesti olin siis mä en ole ikin käynyt tolleen. Iad näki musta pahaa unta, että mulle tapahtui pahoja asioita. Ei kerrota nyt, ei mennä liian syvälle tähän, mutta siis Iad näki musta painajaista. Ja mä näin siis jotain painajaista samana yönä. Ja kun me nähdään toisistamme painajaisia, niin sit yöllä keskellä herää ja tyli menee halat toista silleen, että onneksi satelos. Mä näin kerran unta, että Iad kuoli, se oli ehkä hirveintä ikinä. Mutta mä näin unta jostain siis kaljusta miehestä. Ja sitten Iad näki musta pahaa unta. Ja sit Iad yöllä kääntyi halaamaan mua. Ja mä luulin, että se oli se kaljumies, kun Iadin poski osui mun poskeen. Niin mä luulin, että se on sen kaljumiehen pää. Ja mä olin vaan... Siis mä en pystynyt liikkumaan, mä olin niin paskan jäykkä. Kun Iad halas mua, niin mä en pystynyt edes liikkua siitäkään syystä. Mä olin ihan... Siis mä olin ikinä pelottanut niin paljon. Ja siis mun unessa tapahtui silleen, että kun mä otin Pinjasta kiinni näin siinä unessa, niin se oli siinä ihan paskan jäykkänä silleen näin. Että se ei pystynyt liikkumaan, niin sit... Tiedätkö, kun sä et pystynyt oikein elämässä liikkumaan, niin mä olin silleen puoliksi hereillä, puoliksi unes. Niin mä en tajunnut, että sä yrität liikkua. Kun mä näin sut niin siinä unessa vielä, että sä et pysty liikkumaan, mutta mä tajusin sun niin oikeassa elämässä, että sä haluat liikkua, kun sä olit silleen... Joo, mä yritin työntää Iadin naamaa pois. Sanoinko mä jotain? Joo, sanoit. Sitten jotain mä sanoin sulle, sitten mä sanoin, että Pinja, Iad, haloo. Sitten sä olit vaan, mä luulin, sä oot kaljumies. Niin meidän unet
Monet jotenkin, niinku, me ollaan niin telepaattisesti yhteydessä, että meidän unetkin meni tolleen niinku yhteen. Joo. Mietipä sitä. Yksi asia, mitä mä vois sietää äänissä. Tää on ihana. Sormien naksuttelu on ihana ääni. Mun äiti ei voi sietää sitä. Se on aina, jos me naksautellaan paikkoja Huukon kanssa, niin sit se on vaan aina, että älä. Mut ihana kaikki. Ja siis mulla naksuu kyynärtaive. Hyi vittu. Se ei varmaan kuulunut mikkiin. Se on ihana ääni. Selärusautus on varsinkin niin kuin omassa päässä, kun sä kuulet, kun sun oma selkä naksahtaa. Varsinkin pitkän kampaamon tuokion jälkeen. Sä oot 4 tuntia istunut siinä penkissä, sit sä väännät sun selkää. Mä venaan autoon asti. Mä oikein kävelen siellä tälleen, kun se auto naksahtaa mun selän. Sit mä menen siihen, ota hetken. Sit mä oon vaan, mulla on ilme jo valmiin silleen nauttivaa. Sit mä käännyn silleen. Sit mä oon vaan, Kun mä kattoo ikkunan, siis that bitch taking a shit. Mut yksi juttu, mitä mä vois sietää, on kun ihmiset hörppii juomiaan. Tiedätkö, kun on semmosia tyyppejä, ketkä niin kun, ryystää, ei hörpii, vaan siis ryystää juomiaan. Joo, ja oliko se kaikis niin kun, no jossain päin Aasiaa, niin ryystäminen on ihan siis kohteliaisuus. Että sitä pitää ryystää, sitä ruokaa siellä vaan. Turpan kiinni. Se on niinku merkki siitä, että se ruoka on oikeasti niinku hyvää. Miten sä voit ryystää ruokaa? Siis niinku nuudel. Mä vedän vähän riisiä. Ootko ikinä alkanut nauraa, kun oot syönyt riisiä? Joo, sit sä vaan... Lentää sun. Joo. On ollut monta kertaa tässä tilanteessa ja harmillista on se, että on ollut vittu sun vieressä uhrina. Sä olet aina... Ei ole pitkä aikaa mennyt kurkkuun mitään. Niin kuin... Ei, vaan kun sä alat nauramaan, niin sitten vaan sylkäset jotain. Sit sä oot... Oho! Suoraan sun päälle vaan. Suoraan mun ruokaan. Niin sekin joo. Fun factin aika. Fun fact. Tää kertoo pingviineistä. Tiedätkö, kun pingviinit on semmosia söpöjä pikkuolentoja? Pingviinit kosii toisiaan. Eikä kosi. Kyllä. Ja niillä on oma sormus siihen. Mitä? Joo. Mitä? Minkä näköinen sormus? Kivi. Mihin kivi laitetaan? Mihin kivi laitetaan? Se uros, jos se haluu kosia jotain naarasta, niin se etsii sen lempikiven, sit se pitää siitä, sit se menee tarjoamaan sitä sille naaralle. Jos se naaras hyväksyy sen, niin se on sitten tarkoittaa sitä, että ne on nytten naimisissa. Ja sitten ne alkaa harrastamaan seksiä sen jälkeen. Oho. Parittelemaan. Mä luulin oikeasti vähän niin kuin, että ne laittaa jonkun sormuksen niiden varpaaseen. Että nyt on kyllä edistyksellistä, että onko ei, se kivi. Joo, kivi. Miksi kaikilla on kivi? Saukoillakin kivi. Kivi. Niin. I'm not autistic, but I like rocks. I like rocks. Se on niin hyvä. Mutta niin, niillä on kivi, minkä ne antaa näin. Siis kun mulla tulee aina mieleen se Happy Feet, kun puhutaan pingviineistä. Sekin ääni. Se kun se Steppaaminen. kun se kävelee sillä jäällä ja se tekee vähän, se ääni, mä olin lapsenakin sillä, joo se oli niin ihana ääni. Ja siis on paljon ääniä, mitä mä rakastan. On niin paljon. Niitä on enemmän, mitä sä vihaat. Varmaan joo, mutta helpommin jää mieleen aina ne negatiiviset. Mutta enemmän ääniä, mitä mä rakastan. Mutta niin, sitä oli sanomassa. Ajattele, jos sua tultais kosimaan, ja sit se olisi vaikka kivi. Niin, mutta mieti, että niillä se on silleen, no oikeesti tuonne etsiä. Ja missä vitussa siellä on kiviä? Niin, no on siellä ihan vitusti. Saatan ne asuu Kivilandiassa. Kivilandia! Ne on siellä rannalla, niin se on pelkkää kiveä. Ne on varmaan siellä kääntää jokaisen ympäri. Onko tämä hieno? Ei ole. Niin, sit ne etsii, onko siellä kivikauppiaita. Multa saa hyviä kiviä, vittu kun mä ostais ymmärtää niitä. Niin, kun ne on silleen, että parhaimmat kerätyt kivet löytyy täältä. Tiedätkö, että joku on tehnyt sen duuni jo valmiiksi, sit sä voit mennä valikoimaan sieltä. Siitä saa jotain silakoita, annetaan silakoita. Niin. Mun fakta liittyy kahviin.
kahvi on maailman mielenkiintoisia asia. No ei nyt valehtelin, se on kiinnostava, mutta ei se maailman kiinnostavin asia ole. Kahvi löydettiin silleen, että etiopialainen paimen nimeltä Kaldi 800-luvulla, eli helvetin kauan aikaa sitten, niin huomasi, että kun sen vuohet söi semmosia punaisia marjoja, eli niitä kahvimarjoja, niin niillä tuli energisempi olo. Ja ne oli niinku semmosia niinku energisempiä. Virkeitä, joo. Ja sitten tää Kaldi keräsi niitä marjoja. Se vei luostariin noille munkeille niitä marjoja. Ja sitten ne munkit söi niitä marjoja ja ne tajus, että ne on paljon virkeämpiä ja ne jakso rukoilla pidempään. Sitten se levisi Jemenin alueelle, Mokkakaupunkiin. Siitä tulee nimi Mokka, mokkakahvi. Ja sitten sitä aluksi pidettiin outona arabijuomana. Ja se oli vielä lainausmerkeissä, että outo arabijuoma. Niin kuin arabit juo tosi paljon kahvia. Ja siis kahvi on lähtenyt alun perin just nimenomaan arabeilta. Niin sitten kaikki ajatteli, että toi on joku outo asia, mitä arabit juo. Mutta nyt se on... maailmanlaajuinen juttu. Jep, jos suomalaiset juo eniten kahvia. Onko näin? Mun mielestä joo, niin kuin ihmiskohtaisesti. Meillä on itse asiassa Algeriassa, me kutsutaan yhtä kahvua Follandia, suomalainen kahvi. Ja siihen tulee maitoa ja kahvi. Se on suomalainen kahvi. Mutta se on ihan niin kuin, että sä voit kahvilassa tilaa. Joo, kahvua Follandia. Hei, torille, jumalauta. Ihan super cool. Ja siis siihen tulee niin kuin kahvi ja maitoa. Niin, perus siis, mitä me juodaan. Niin. Kun meillä vedetään yleensä mustaa kahvia tai sitten niin kuin espresso, se on semmoinen tämmönen pikkulasi ja sitä vittu litkitään niin kuin 8 tuntia. Mä en ymmärrä, miten sitä riittää. Niin, ne on aina semmosia... Ja sit kun sulla jää suuhun semmonen kahvihengitys. Mä oon kiinnittänyt huomiota siihen, että monella ihmisellä haisee hengitys. Tiedätkö missä sä oot tajunnut tän? Salilla. Mä arvasin. Mut se ei oo ainut. Mä tiedän, että se ei oo ainut, mut siis salilla, mä en tiedä miksi. Tosi monella haisee hengitys. Ja tiedätkö missä se tulee? Se on kato sit, kun sä oot koko ajan hengästynyt, sulla on kuiva suu. Jep. Mä pelkään kans, että mun hengitys haisee salilla. Sen takia mä aina puhun silleen niinku, vähän silleen, tiedätkö, että mä vähän vedän sisään, kun mä puhun. Ja mä en puhu ihmisiä päin. Joo, tai sitten mä menen siihen. Joo, ei. Mut siis mä oon huomannut sen, että todella monella haisee semmoiselta niinku kahvihengitykseltä. Tai sit semmonen reikähammas. Joo. Ja niinku, että tosi monella haisee, kenen kanssa mä juttelen. Ja mä oon jäänyt siitä vähän silleen niinku vainoharhaiseksi. Mä koko ajan teen tälleen, että mä maistan niinku omaa hengitystä. Mä koko ajan haistelen mun omaa hengitystä. Ja sit mä syön purkkaa koko ajan. Aina, ihan sama mihin mä oon menossa, niin mä otan aina purkan ensin. Ettei vaan mä en oo se, että ihmiset ovat, tuo hengitys haisee. Koska se olisi -1000 auraa oikeesti. Opettajan hengitys, kun se tulee auttaa sua aamuisin. Ja sit se on kello 8 aamulla, silloin se on aamukahvi vielä. Ja siinä Joo. Mulla hajos kynsi. Mulla vittu veti kynsi saatana katki. Niin kuin rikki katki. Halki. Keskeltä. Peukalon kynsi. Sattuu aika paljon. Joo, mä oon niin empatikko, että mä tunsin sen kivun. Mut siis sul tippui joku... Jäi vittu duunissa semmoisen jutun alle. Joo, niinku laatikon tai jonkun tällaisen alle. Ja se terävä kulma edellä. Siis se veti sen silleen clean cut, tuli näin. Ja tiedätkö, kun se tuli silleen, niin mua sattui siihen ihoon, niin kuin siihen lihaan. Niin sit kun mä olin silleen, oi vittu kun sattuu. Kun mä en ollut vielä kattonut tässä vaiheessa. Sit kun mä katsoin, että mulla on kynsi haljennut, se rupesi sattua vielä enemmän. Se sattui, joo! Sitten mä olin vaan, nyt vihloa. Ei enää satu, vaan nyt vihloa. Joo, mulla oli sama kuin mä melkein pyöryin siitä, kun mulla lensi kivi varpaaseen. Niin, siis mä tiedän, mä en nähnyt sitä varvasta aluksi. Mutta sit kun mä näin, että se varpaan kynsi on vähän silleen noussut tai jotain halki, se alkaa sattua ihan. Se niinku vihloo, se on erilaista kipua. Sitten se niinku jomottaa silleen tum. Niin. Tum. Sä tunnet sen veren, pulssin siellä. Mulla on 2 kaheli Vantaalta. Mä oon Pinja. Ja mä oon Jad. Me nähdään taas ensi viikolla. Goodbye. Love you guys, bye. Nyt aletaan mennä jo syvemmälle tasolle.